rivakka. Vähän ei mene sillä minkään 15 000. Joo, se on, mutta sitten kun se niinku ajattelee, että korjaan, se on niinku niin pieni osa. Se on niinku 10% tuosta kokonaisuudesta. Niin. Sitten se vasta paljastuu, kun kuoren tästä päivää ruvetaan levittämään tähän näin. Se menee tuonne pitkälle. Tuleeko takalla? Ei ole sen, ei ihan. Töömenottori tulee mukaan. Thank you.
kamalta se homma. Kohtuullista. Ottaa se tulee vähän.